minä olen Kaikki Gamer. Eli minä olen Kaikki Gamer. Mä tänään pelottaa vähän vaikka Simsia. Mä vähän tästä tulee kyllä lisää Simsia, kun tästä tulee vielä lisää. Mutta niin. Tulee vielä lisää. Tää on tämmönen esittely. Tää on niinku eka jakso. Okei, tää varmaan päivitty. Niin. Ei! Aan tyhmä! Goddammit. Semmetti. Oh my juma. Vitsi, mä oon se tyhmä. No, tähän pätkästään tää video. Se on sitten toiseen Sims-videoon. Moi. Moi.